loruja hassuista hedelmistä. Banaanipojalla on kiire ja hoppu, kohta sen juoksuille tulee loppu. Onnellinen appelsiini lekotteli auringossa aamusta iltaan asti. Meeri mansikka muistaa kesän, sen oman mansikkapesän. Otso omenan olo on ontto, kukahan on syönyt onkaloita otso? Kirpeällä siiri sitruunalla on silmät sirrillään ja suu supussa. Keijo Kiivin mielestä sitä kannattaa maistaa, ei pelkästään haistaa. Paula Passion hedelmä pyytää Heikkiä, eikö me voitaisi vähän leikkiä. Pirkko Päärynä pullistelee pyöreänä, minulla on paljon mehua ja sitä kannattaa kehua. Olka ja Olavi ovat mandariinikaksoset, kun kuorit ja haukkaat, saat suuhusi mehut maukkaat. Werneri viinirypäleen jalat eivät meinaa kantaa. Siksipä Werneri tahtoo rypäleensä antaa.